Pakko tämmöisessä kisoissa, missä on kaikki rodut yhtenä päivänä. Niin, eihän sit tuu muuten mitään. No lähtikään. Maa pyörimä. Niin, kun tipahtaa se pyöris tonne. Kuka se jäkättää? No? Kumpi jäkättää nää kovin? Oh. Toi on just paha. Ai niin mun puheet tulee sitten tähän videolle kanssa. Voi. Mitä toi musta oli? Battis. Mitä? Batman. Batman, niin onkin. Tää on aika No nyt löytyy tuomari. juuri sopiva. Ei arvonta, ei jätä.